Nakkilassa Risutech Oy:lla on myynnissä Sampo FR48. Käyttöön otettu vuoden 2024 alussa, vuosimalli jo 2023. Meseran 83F nosturi. Kahmari on vahva. Kahmaristakin näkee, että mitä on konetta käytetty, ei juuri mitenkään. 710 Forest Kingin renkaat. Telin päälle saa telat. Yksi pari melkeinpä käyttämättömiä. Sitten on tossa CE-kilpi. Siinä näkee valmistenumero ja vuosimalli. Koneessa on Webasto tai Eperi, en muista kumpi nyt on, ilmastointilaite ja normaalit varusteet, mitä nyt yleensä sitten on. Katsotaan tämän koneen sisällä. Lattialla on hiukas antaa, mutta imuroidaan se pois sitten. Muuten, niin kuin näkyy, niin on aurinkoverhot. Ne on hyvässä kunnossa, ei juurikaan käytetty. Katsotaan, jos saataisiin tää kone vähän murahtelee, siitä päävirta päälle ja aikani virkee siitä. Käynnistetään. Sitten tosta nähdään sitten mitä se sanoo. Tosta taitaa jostain tulla tunnit. Eli se on Total Hours hiukan vailla 300, mutta henkinen hours on 167, että se ei niinku ole oikeastaan yhtään mitään. Kamerat toimii eteen taa. En nyt tässä rupea nosturia sen kummemmin ajaa, koska tuo on tää kännykkä tässä kädessä. Mutta tämän saa sitten täältä meitä Risutechilta ja ottamalla yhteyttä Tommi Taipaleeseen tai minun Jussi Aikalaan, niin voidaan tähän sitten sorvata oikein sopiva hinta ja hommataan ne pankot sitten, ne saadaan tuolta Sampolta muutamassa viikossa, niin tulee tuoreet kolistelemattomat sermit ja sampot, niin kone on silloin valmis sitten pölliajoon, niin tulpaaka käymään ja tutustumaan koneeseen, niin ei varmasti löydy uutta vastaavaa konetta sillä hinnalla, millä tämä kone lähtee.